Tässä tulee 3 virhettä, jotka estää realistisen piirtämisen kehittymistä. Ensimmäisenä virheenä on varjojen pelkääminen. Tässä on mun vanha piirustus, ja kuten näkyy, niin tässä nuo varjot on aika haaleita. Tässä on sitten taas uudempi versio omakuvasta, ja tästä huomaa heti, että kuinka toi kontrasti tuo tohon tollaista syvyyttä. Jos sinne ei uskalla laittaa tarpeeksi tummaa sävyä, niin sieltä jää uupuun se kontrasti, joka luo sitten siitä realistisen näköisen. Toisena virheenä onkin sitten hahmottelun väärä järjestys. Jos sä aloitat hahmottelun silmistä, niin siitä koko lopputuloksesta saattaa tulla ihan vääristyneen näköinen, ja se kannattaakin aloittaa yleensä näistä isoista muodoista, kuten päästä ja vartalosta, ja sen jälkeen lisätä silmät, nenä ja suu, ja tällaiset terävät linjat, kuten leukalinja. Sä voit miettiä se hahmottelu vähän niin kuin silleen, että sä pukisit sen paperin, eli ensin isot vaatekappaleet ja sitten lopuksi vasta korut ja muut somisteet. Sama juttu tässä hahmottelussa, ensin isot alueet ja lopuksi pienet. Kolmantena virheenä on yksityiskohtien piirtäminen liian aikaisin. Vaikka yksityiskohdat onkin hyperrealistisen piirtämisen kaiken A ja O, niin niitä ei kannata ruveta tekemään liian aikaisin, koska sen pohjan täytyy olla täysin valmis ennen kuin niitä kannattaa ruveta tekemään. Hyperrealistinen piirtäminen on oikeastaan vähän niin kuin kakkua leipois. Ensin sun täytyy tehdä kerrokset hyvin kuntoon ja sit sä pystyt vasta ruveta koristelemaan sitä. Muuten siitä tulee sotkunen. Jos nämä asiat tuntuu susta tutuilta ja sä haluaisit oppia realistisen piirtämisen selkeän järjestyksen, niin mun 12 viikon maksullinen mentorointi voisi olla just se, mitä sä oot etsinyt. Kommentoi tähän realismi, niin mä laitan sulle lisätietoja.